saattaa näyttää siltä, että sillä äidillä on kaikki hallussa. Ja se voi silti kaivata sitä hoivaa. Se voi silti kaivata sitä, että joku muu hoivaa häntä, kun hän hoivaa niin paljon. Ja että se vauva-aika on oikeasti tosi herkkää aikaa koko perheelle. Siinä syntyy uusiksi äiti, siinä syntyy uusiksi mahdollinen puoliso, mahdollinen isä, mikä dynamiikka siinä perheessä onkaan. On sitten itsellinen äiti tai on äiti ja isä tai on isä ja isä, on äiti ja äiti. Mutta joka tapauksessa se parisuhde syntyy aina uudelleen. Siinä syntyy koko perhe uudelleen ja se perhe on tosi haavoittuvaisessa ja herkässä tilassa. Vaikka ne pystyisikin hallitsemaan sen kaiken, vaikka ne pystyisi handlaamaan sen kaiken, niin oikeasti